Mutta missä on Tartsan bungalow? Siinähän se. Arvakkaa mitä tää on muuten varmaan viimeinen osa tätä Ratchet 2 läpipeluuta, koska ollaan aika lopussa. Se oli Ratchetin loppu siinä. Vai niin? Tulet vaan tänne valmiina lyömään vieraalta mieheltä luun kurkkuun. Miksi hengaatte täällä näin paskan keskellä? Koriatsin pomon tyhmistä lausunnoista ihmiset ovat päätelleet ottaa oikeuden omiin käsinsä ja paskoat nyt Porin asuntomessualueen. Tämä video, jota katsotte, on 2018 kesältä, jolloin asuntomessut oli Porissa, joten tämä oli ajankohtainen läppä tällöin. Herran tähärä, ja mikä tämä on? Helsingin paikallisjunaliikenne, City of Dreams vai? Meidän pitää päästä Pasilaan, Clank. Se on se kaupunginosa siitä televisiosarjasta Pasila, se on sen mukaan nimetty. Olisikohan kysyntää sellaiselle Pasila Experiencella sellaiselle turistirysälle, että niinku lavastetaan semmonen Pasila-juttu, että siellä niinku on Rauno Repomies köystä pöystipukuihin pukeutuneet hukot siellä heilumassa ja sitten ne sanoo jumalauta lapsille ja kaikki nauraa. Sorry. Tämä oli referenssi. Mutta mihin se selviää seuraavassa videossa? Ei hätää yleisö. Minä muutan ne räjähtäviksi lampaiksi, niin ne eivät pääse syömään teitä. Tuholaistorjujat, mikä helkkari automaatti tämä on? Et sä voi lemmikkiä saada tämmöisistä automaateista! Olisikohan se utopia vai dystopia, jos yhteiskunnassa olisi automaatteja, josta olisi koira ja kissanpentuja? Oletteko nähnyt semmoisen leffan kuin... Mikä sen nimi olikaan? Se oli semmonen kasarileffa. Se kertoi semmoisista pienistä pikkuölliäisistä, joita oli tosi paljon, ja ne aiheutti kaaosta ympäriinsää. Odottakaa hetki, minä menen nyt tsekkaamaan, mikä sen leffan nimi oli. Naa, Goalies! Ilkeät pikkuperkeleet! Kaupunkilaiset ovat pulassa, aika ottaa ohjukset käyttöön! Ratchet & Clankin maailmassa Snoop Dogg on näköjään lanseeraanut oma taamiasmuronsa. Maistukohan ne marihuanalta? Oikeastaan ne ei voi maistua miltään muuta. Pikku perkeleet ovat vallanneet ruokakaupan. Tästä näemme taas, ettei kulutusyhteiskunta toimi. Ne tulevat meidän aamumurojen mukana. Mihin tästä voidaan enää mennä muuta kuin alaspäin? Vain kommunismi on ratkaisu. Jos meillä ei ole aamiaismuroja, niin tällaistakään ei tapahdu. Siinä on Franklin 30-vuotiaana. Mitäs konnan koukkuja keksi taas koko ajan, ne ei koskaan lopettanut Never Stop the Madness, niin siinä kävi, että siitä tuli stoneri, sukkanukkeartisti. Vaikka Snoop Dogg kuuli jatkani, niin älkää teko huumeita lapset. Ja näin menemme lumisten kenttien hyiseen helvettiin ja täällä on turreja! Tämä on oikeesti pahimpia vihollisia tässä vaan, koska ne on niin helvetin ärsyttäviä. Tulkaa mukaan katsomaan. Tulkaa todistamaan, kun annan tälle tyypille hänen timangit. Juunin sekstien muodostaus, mutta... Tämä on yhtä helvettiä näitten keruu peruspelissä. Mutta onneksi minä en olekaan mikään perusjonne, vaan minä olen challenge mode jonne. Hei Franklin, pieräsäs meille nyt se hypnotismilaite. Se. Oho, ei näin. Anteeksi, minun piti hypnotisoida sinut. Tämäpäs oli noloa. Okei, me aloitin ne suhteemme selkeästi väärällä jalalla, mutta nyt, pim, olet hypnotisoitu. Olet vallassani, tapa ystäväsi ja avaa minulle portti. Tämäkin taas kiusallisen vaikea tapa mennä kaveria tapaamaan. Mennään Ratchetin muijan kämpille. Okei, täällä ollaan. Kultsi, puppeli, pippeli, toin lampaan. Se räjähti! Lampaan yritin tuoda sinulle.
you've got a very generous bonus package. Right. So now kylläpä on ärsyttävä ääni. How do we take out the protocol? Jumalauta, olkaa nyt hiljaa. Pou! Se oli aivastus, on aika aloittaa viimeinen hyökkäyksemme Nalle Valruusia ja näin ollen Nordeaa vastaan. Mä toivon, että se on Nordea, se pankki, jota se pyörittää. Sillä mä oon koko tämän läpipelon puhunut Nordea. Se olisi kyllä lisäraksi kiusalliset hetkeni listalle. No niin, Ratchet & Clank vastaan Nalle Valruus ja näin Nordea-armeijansa tässä ja nyt. Vain tänään. Vain tässä läpipelussa! Kuukaas, minä en välitä tästä enää tästä tappelusta. Minä menen vaan hakkeroimaan. Okei, okay, selvä! Selvä! Minut pakotetaan välittämään. Joo, hei. Okei, okay, nyt olemme tämän oven takana. Selvitämme, mikä on tämän pelin salaisuus. Onko Nalle Valruus humanoiri, liskoihminen? Nalle Valruus, tapoit nais. No, se oli kapteeni Karkki. All right, just what the f*** is going on? Ei, täällä saa kirjoilla tämä lasten peli yhdessä. Joo, mutta kyllä. Hyi. Tää on kauhean, tyttä. Näin. Makaa tossa. Hyvä galaksinäkki, minä aion todistaa teille, etten ole impotentti. Aion panna tätä sukupuoletonta karvamölliäistä suorassa lähetyksessä. Kun nurkassa olevat ystäväni katselevat. Oho. Jaa, tästä tulikin Vore-video. Selvä. Jaa, vaikuttaa sieltä, että kaikki meni päin vittua. Älä haukottele, Clank, tää on jännittävää. Viimeinen bossi. Tuhoamisen silmän räpäyksellä. Tämä, kaikki jonkun fetisi tämä. Oletteko käyneet Deviantartissa oikeasti? Se on hämmentävää, kuinka helvetin moni ihminen niinku fantasioi. Siitä, että iso läski paska syö heidät. Mutta se siitä. Se oli tämmönen bossi. Oi, kattokaa. Ei hätää, se on oikea Nalle Valruus, joka ei ole yhtään ilkeä ja rahanahne. Ja vaikka olisinkin, se olisi vain hyvin mustavalkoinen ja kärjistetty kuva minusta. Niin, kyllä minä uskon, että vaikka olet pankin johtaja ja viturikas ihminen, joka antaa välillä finanssineuvoja Helsingin Sanomille, niin kyllä minä uskon, että sinä saatat olla ihan mukava ja decent ihminen. Se, että äijä on rikas, ei tarkoita sitä, että se on mulkku ja sen pitää kärsiä. Oho. Clank, sori, sun muijas kuoli. Tota ei voi vittu fiksata. Ei millään, se on menoa. Oli aika masentava loppu sinänsä, mutta Clank on robotti, ei se tunne rakkautta. Joten älkää olko huolissanne.